Olen Santeri Pakkanen, olen tämän projektin toinen käsikirjoittaja. Mun osalta tämä projekti lähti liikkeelle sillä tavalla, että 4 vuotta sitten oltiin käymässä tyttäreni Lean kanssa tuolla Karjalassa, mun koti, siis synnyinpaikassa. Ja Lea meni sinne about 20 vuoden tauon jälkeen, oli hämillään. Käveltiin, kaikki näytti niin paljon pienemmältä kuin silloin vuosikymmeniä sitten. Ja siellä käveltiin sitten joen rantaan. Siellä seisoi edelleenkin minun rakentamani sauna. Ja saunan oveen Lea oli lähtiessään Suomeen kirjoittanut mummolle terveisiä, että hyvästi ja niin poispäin. Nyt kun se näki sen oven taas, niin tippa tuli silmään ja silmä päätettiin, että tämä on jotenkin niin meihin niin syvälle juurtunut traumaattinen kokemus. Että mitäs mennään tutkimaan, mistä tämä kaikki alkoi. Maunakoiviston puhe siitä, että inkerisuomalaiset ovat tervetulleita paluumuuttajina Suomeen, tuli meille viiveellä. Ja ei se herättänyt mitenkään euforisia tunteita, koska se me tulkittiin, että se vaarantaa sen kansallisen kulttuurin kehittämisen. Minä toivon, että näyttely herättää kävijöissä sellaista hiljaista mietiskelyä omista juurista, identiteetistä ja suomalaisuudesta.